kaikki ja tervetuloa tänne mun neuleaiheisen videopodcastin pariin. Mä olen Hanna ja tämä on siis Neulokerpan podcast. Eli täten Ravelrystä löydyn kerppana ja Instagramista nimeltä Kerppaark. Mitähän muuta? On vierähtänyt taas aikaa. Tossa oli, mun piti hiihtolomalla, kun muksut oli Lohjalla, niin kuvata. Mutta sitten sinä päivänä, kun oli tarkoitus kuvata, niin toi meidän Senja otti pienen onnettomuuden osaksensa ja tipahti puusta ja sitten se päivä menikin puhelimessa. Joo, ja hän tuolta vihjaa, että hänet tikattiin. Eli se päivä meni puhelimessa, kun sitten tyttö kulki tätien kanssa tuolla pitkin pääkaupunkiseutua ensin tikattavana ja sitten röntgenissä ja hänellä sitten tosiaan huulta tikattiin ja leukaa tikattiin ja sitten leukanivelet molemmin puolin murtu jonkun verran. Niin se meni sit siinä. Perjantai meni sit siinä, kun mä hain muksuja Lohjalta. Lauantaina ajettiin taas Lohjalle, kun oli ristiäiset. Ja sitten alkuviikko meni taas sitten lääkäreissä pyörien ja niin kuin viime viikolla. Joo. Ja sitten torstaina sitten mulla alkoi yksi lääkekokeilu ja sit mä olenkin sen myötä olin sitten tossa oikeastaan eiliseen asti aika lailla sänkypotilaana, koska se heitti mulle niin kauhean olon ja pahoinvoinnin ja tärinät ja sit siinä vähän tuli migreeniä vielä tietenkin lisäksi, kun varmaan, osin sen lääkkeenkin takia luultavasti, mutta osin tietty myös sitten varmasti siksi, että kun ei meinannut saada syötyä eikä juotua. Niin on ollut semmonen mukava pari viikkoa tässä nyt sitten. Mutta nyt me ollaan täällä. Mulla on tällä hetkellä ihan jees fiilis. Toki ollaan aamupäivässä. Kello on ehkä vartin yli 11. Ja olin kyllä aika puhki, kun kävin kaikki 10 minuuttia tuossa mettässä kävelemässä Riasan kanssa aamulla. Et pikkuhiljaa. Ja täten nyt sitten tässä varsinkin viimeisen viikon aikana niin neulottua on tullut tosi vähän. Että joinain päivinä on saattanut kyetä kerroksen tai pari neuloa ja sitten toisena sitten vähän enemmänkin, mutta pääasiassa vähemmän kuin enemmän. Paljon on kuitenkin varmaan juttua tullut. Ja varmaan nyt kun mä sanoin, että tästä tulee varmaan pitkä jakso, niin nyt sitten tällä kertaa tää pysyy semmosena järkevän pituisena. Ja mä otin tossa ennen kuvaamisen alkamista, niin otin semmosen ihan lyhyen, olisiko puolen minuutin pätkä ollut, kun otin tosta, että minkälaiset setit mulla tässä on kuvausta aloitellessa. Pitäisikö meidän mennä jo aiheeseen? Onko tässä niinku hölpytelty? Sen mä voisin näyttää. Nämä vähän. Kävin silloin kun hain muksut sen Senjan putoamisen jälkeen Lohjalta, niin kävin myös sitten
shoppailemassa ja ostin tuolta, kävin siinä Lohjalla siinä Tuulentuvassa, joka on paikallisten käsityöläisten, oiskohan se jonkun osuuskunnan semmonen puoti. Ja siellä on kaikenlaista käsityötä myynnissä. Ostin myös lankaa, ne mä näytän sit myöhemmin. Mutta siellä oli näitä Siro Finlandin korviksia. Nää ehkä, en osaa sanoa, että onko tää puuta vai... Tää on varmaan ehkä puuta. Ehkä. Mut nää oli aivan... Siis nää niinku huusi sieltä, että osta minut. Vaikka näissä on kultaiset nää. Mä oon hopean ihminen, mutta silti mä ostin sitten tämmöiset kultaiset. Ja niin, olisiko siitä esiteltynä? Sellaiset. Valmistuneissa töissä yhtä mulla ei ole näyttää, koska se meni ristiäisissä silloin ristiäislahjaksi. Se oli se vauvanpeitto, semmonen valkoinen, mitä mä neuloin Dropsin Big Merinosta. Ja pistän taas kuvaa. Siitä tuli noin 80 x 80 kokoinen. Ja mulla meni siihen aika tasan 7 kerää sitä Big Merinoa. Eli 350 grammaa. Ja siinä kävi vielä niin hienosti, että mä jouduin tilaamaan sitä 3 kerää lisää, kun mulla oli tarkoitus tehdä siitä 8 kerän kokoinen. Laitatko sen jo vähän hiljemmalle? Kiitos. Mutta sit mulla loppui yksinkertaisesti aika, koska mä olin siis tiistaina sain muistaakseni iltapäivällä sain siihen niin kuin 5. kerran neulottua loppuun. Sitten mä tein siinä välissä jotain sitten ja sitten rupesin taas illemmalla kaivaa, että saa sitten jatkettua. Et kun mulla piti olla 8 kerää ja olen mä aika varmasti myös 8 kerää sitä sieltä Vyyhdiltä saanut, koska mä olen ne itselleni myös merkannut ylös 8 keränä. Et kyllä se nyt niinku pitäisi ihmisen huomata, että onko tullut 5 vai 8 kerää. Mut mä en löytänyt mistään niitä 3. Sitten iski paniikki. Ja mun piti tehdä sit Vyyhdille uusi tilaus. Tilasin sieltä sitten ne 3 kerää lisää sitä Big Merinoa. Ja tietty kun se oli tiistaina semmoisen aikaa illasta, että sitä ei enää sinä päivänä käsitelty, niin se lähti sitten keskiviikkona se paketti. Se tuli onneksi torstaina. Ja mä sain sen torstaina joskus illemmalla haettua ja sit siinä puhelinrumpan ja perjantaisen Lohjalla käymisen ohessa sitten koitin vimmatusti neuloa, mutta en sit saanut kun ne 2 kerää enää neulottua siihen peittoon, että sit perjantaina tai itse asiassa lauantain puolella mä sain sen 1 aikaa yöllä pingottumaan sen peiton. Ja siinä oli silloin se 7 kerää neulottuna. Niin, tuli aika vastaan. Ja kaikki epätodennäköinen tapahtui siinä sitten, että sitä ei saanut ihan niin isoksi kuin olisin halunnut. Mutta pääasia, että serkku tykkäsi siitä tosi paljon ja oli oikein otettu, että he semmoisen saivat sitten vauvallensa.
Sitten mulla oli siinä vähän semmonen oikeastaan nyt mä oon vähän tällainen. Sen edellisen jakson jälkeen niin parin päivän sisällä mä sain pari työtä valmiiksi ja sitten sen peiton silloin lauantaina tai perjantaina. Et niin kun periaatteessa nämä kaikki olisi ollut esiteltävissä myös, jos mä olisin sit päässyt vaikka sunnuntaina niin kun viikko takaperin sunnuntaina kuvaamaan tai tässä missä välissä vaan. Mut sit mä sain seuraavaksi, tai siis toinen valmistunut työ oli sit nää Color Block Handwarmersit, Purl-Sohon ohje. Ja mä neuloin nää siitä ton Iken, joo, varo, Iken tosta MCN:stä Merino Cashmere Nylonista. Väri oli Da Vinci. Ja se näkyykin nyt ihan kivasti tässä valossa. Mä en oikein saanut mitään järkeviä kuvia näistä tonne Ravelryyn. Mun pitää varmaan ottaa joku tämmönen kuva tässä. Mutta näistä tuli kivat. Ja mä jätin nämä peukaloaukot ihan vaan aukoiksi. Toiseen mä testasin sen, että mä tein sitä resoria, kun siihen tuli siis ihan joku 3 kerrosta ohjeen mukaisesti. Sitten olisi pitänyt niin kuin noukkia silmukat ja tehdä resori. Mutta mä en tykännyt siitä. Mä tykkään niistä enemmän näin. Ilman sitä niin kuin peukkua periaatteessa kokonaan. Näistä tuli ihan kivat. Ja parina päivänä on niitä tossa pitänytkin sitten jo. Ja testasin myös, että näiden kanssa pystyy neulomaan myös. Niistä tuli oikein kivat. Mut nyt mä otan ne pois, koska ne ei oikein mene tämän mun Talamhin kanssa järkevän näköisesti. Mä en nyt kyllä kuollaksenikaan, en muista, että minkähän verran näihin mahtoi lankaa mennä. Varmaan 50 gramman paikkeilla voisin kuvitella. Ne oli kyllä hyvät ja mä mietin sitä, että kun muksut on pyytänyt nyt taas uusia kämmekkäitä keväälle. Sen ja nyt itse asiassa saikin lohtukämmekkäät Purlnalta. Ihan siis sairaan hienoa. Sen ja on tosi onnellinen niistä ja haluaisi käyttää niitä melkein koko ajan. Kiitos Purlnau. Ne oli kyllä se Jenni, joka sulle ne kämmekkäät laittoi. Sen kyllä tykkäs niistä tosi kovasti. Mutta voi olla, että mä joudun silti neuloa myös itse sille yhdet, koska se on valinnut niihin jo langan tosta. Ja se olisi jopa kaiken lisäksi jämälanka, että saisi sit vähän jämiä sit vähemmälle. Mutta että mä mietin, että mikäli muksut toteisi, että ei välttämättä tarvi sitä peukaloa niinkään, niin tää malli olisi ihan hyvä sitten varmasti niidenkin kämmekkäisiin. Ja nää meni sinne Kerän Head to Toe Challengeen. Joo. Joo, me edistytään ihan hyvää vauhtia. Sitten 3. valmistunut on sitten tää huivi, joka
mun pitäisi pistää postiin, kun mä vaan saisin aikaiseksi. Mutta toisaalta ihan hyvä, että mä en nyt sitä vielä pistänyt, niin sit mä saan näytettyä sen teille. Eli tää oli tää testineulontahuivi. Joka on neulottu Louhittaren ihannelmasta, mikä oli, olisiko se ollut 75% merinoa, 2 nailonia ja 5 tellinaa. Ja 350 metriä 100 grammassa. Tässä oli väreinä, tää musta on noki ja tää on jalokivi, sitten tää turkoosi väri. Ja tää oli tosiaan Taika Hilliardin Serkal tää malli. Ja se on varmaan nyt sitten tässä kuukauden parin sisään tulossa Ravelriin. Varmaan kuukauden parin sisään tulossa ohje sitten Ravelrista, koska muistaakseni tässä jossain kohtapuoliin siinä oli Dedis sitten siinä testineulonnassa. Ja nyt mulla on tietokone tuolla Senjalla, mutta älä viitsi, Rias. Varmaan roska-auto. Ei tiedä. Joku piti hassua ääntä ulkona. Ei ollut roska-autokaan. Tässä oli arvioidut langanmenikit oli tälle päävärille 300, olisiko ollut 300 jaardia. Ja 175 sitten tälle kontrastivärille. Ja mä äkkiseltään muistelisin, että mulla meni aika lailla sen, mitä ehkä ihan vähemmän lankaa kuin mitä siinä niin kuin ohjeen mukaisessa arviossa oli. Tiheys mulla taisi mätsätä suurin piirtein. Kyllä, mutta yleensä mulla kyllä pääasiassa menee vähemmän lankaa kuin mitä ohjeet sanoo. Et se ei ollut kyllä mikään ihme, että menee vähemmän sitten. Mä en tätäkään varsinaisesti pingottanut, vaan levitin kuivumaan. Sen verran mä katoin, että nää nyt vähän aukeisi tää keskirivi. Mutta Nurjala-puolella noin mun kauhean rumat on tämmöset aina oikein reunat. Mutta Nurjala-puolella toi mun langan mukana kuljettaminen näyttää vähän tuolta. Ei se nyt niinku tällainen näy muuten, mutta läheltä sen nyt huomaa, ettei se nyt ehkä ole kaikkein kaunein, mutta ei nyt ehkä kaikkein ruminkaan. Mutta ihan riittävästi tuli pääteltäviä langanpäitä, vaikka koitti mahdollisimman paljon myös kuljettaa tota lankaa mukana. Et sit näissä pidemmissä pätkissä nyt ei kuljettanut tietty sitten. No tässä on näköjään kuljettanut. Sitten on tullut jo
loppua kohden mukavuuden haluseksi. Ja tää vähän tälleen epäjohdonmukaisesti nämä kuljettamiset ollut, mutta joo. Mut sitä mä kyllä mietin, että miten te teette sen langan kuljettamisen. Tälleen kun on siis enemmän kuin tyylin 2 kerrosta per väri. Varsinkin siis tällaisessa niin kuin huivissa tai muussa, vaikka vaatteessakin, missä se tavallaan se nurjapuolikin on herkästi näkyvillä. Niin, miten te kuljetatte sitä lankaa vai pätkäsettekö te sen sit vaan aina? Kun mulla on vähän se ongelma, että musta tuntuu, että mä en niinku osaa päätellä langanpäitä silleen kauhean huomaamattomasti tai kauniisti. Ja et se on sit vähän semmonen, että kumpa häiritsee enemmän se, että siellä on niitä pääteltyjä langanpäitä vai että siinä on sitten esimerkiksi tällaiset näkyy vähän sen se kuljetettu lanka, jos se nurjapuoli on esillä. Siihen olisi ihan hauska saada jotain vinkkiä, koska mä olen niin huono siinä, enkä sit kun koittaa, ei ole sit oikein osannut etsiä myöskään niinku, että onko jotain tutoriaalia aiheeseen, kun kaikissa on sit tyyliin niinku suljettua neuletta. Tai sitten se, että miten sen kuljettaa kirjoneulessa. Anteeksi nyt koira, mutta onko pakko potkia mun lankoja? No. Niin. Ja sit siihen, no siis, joo, nyt mitä nyt on, useampikin podcastaajakin on puhunut kyllä siitä, että miten he päättelee. Ja langanpäät siis. Mutta ja sit voisiko saada jotain järkevää lausetta ulos suustansa? Et eihän mua niinku sillä jossain paidassa tai sukassa ei häiritse se, että mä jätän monasti vähän sillain, että sinne jää sit semmonen pieni langanpää. Koska mä pelkään, että sit jos mä oon vaan päätellyt sen sillain kun mä päättelen, tai sillain kun on koittanut sit muiden neuvojenkin mukaan päätellä ja miten vaan on päätellyt, niin mä jotenkin sit kumminkin aina epäilen sitä, että se pää sitten pullahtaa sinne oikealle puolelle sitä neuletta näkyviin. Mut sitten taas esimerkiksi huiveissa, niin eihän semmoista mitään langanpäätä voi jättää, koska sehän sitten näkyy. Ja sit mä pelkään, että se koko systeemi purkautuu. Ja en mä tiedä. Se on jotenkin semmonen vähän hermostuttava laji. Jos on siis resoria, niin resoriin mä saan tosi kivasti sen langanpään pääteltyä ilman, että mä pelkään, että se lähtee purkaantua tai että mä pelkään, että se jää näkyville. Mut sit nämä kaikki muut. Se on jotenkin haastavaa. Joo. Mutta
huivi tuli tosiaan myös valmiiksi ja se pitäisi sitten kaverille pistää postissa, koska no tällä hetkellä ainakin vaikka on semmonen, että voi olla, että mä häntä näe tässä ainakaan ehkä ennen toukokuuta, niin jos sais vielä näillä käleillä, kun suurempikin osa ihmisistä käyttää lämmikettä, niin sitten taas huivin sinne lämmittämään. Mun piti teille teetäkin esitellä, kun shoppasin tällaista Mandragoran Saharaa. Kun siis tässä on tää on mustaa teetä, jossa on sitruunanpaloa ja sitruunaruohoa. No luonnollinen aromi. Inkiväärtä valkopippuria, kaktuksen kukkaa, punapippuria, santelipuuta, aloeta ja nuokkukarhiaista. Mä jotenkin, kun mä nyt vasta en mä silloin kun mä ton shoppasin, niin edes tajunnut, että siinä on niinku valkopippuria ja punapippuriakin. Se kuulosti aika hauskalta. Mutta lähinnä sen sitruunan ja sitruunaruohon takia mä sen ostin. Tai ihan hyvää teetä on kyllä. Musta tuntuu kyllä, että siinä maistuu aika vahvasti se kaktuksen kukka. Tai ainakin mä luulisin, että se on se, koska mun mielestä onks ne Läkerolilla niitä kaktuspastilleja, niin maistuu vähän samalle. Sitten keskeneräisiä. Joo, mutta Senja, lopeta. Sä tiedät, et ei. Aloitin oisko ollut maanantaina viikko sitten tytöille tän Lakewood cardiganin, Andrea Sanchezin malli. Mallissa on kyllä niinku vajaamittaiset hihat, mutta mä ainakin yritin tehdä ihan täyspitkät. Ja ei mulla muuta kyllä olekaan nyt vielä kuin nämä hihat tässä niin kuin tehtynä. Hirveästi näytettävää. Mutta on sitä lanka on sitä Adlibriksen alpakkaa, mistä mä tein itselleni sen Winterlin siitä Laine Magazinesta. Ja siinä on tosiaan, tää ei ole ehkä paras lanka niin kuin periaatteessa kolmikkoon, mutta se ei ole ehkä livenä ihan noin ruma kuin mitä siinä näytöllä. Tai ainakin mä toivon. Nää olisi niin kuin nää hihot valmiit.
Nyt sit pitäisi jossain vaiheessa alkaa sitä kroppaosaa tekemään. Ja mä teen tätä siis 8-vuotiaan ohjalla koolla. Mutta ja mun mielestä mun tiheyskään ei niinku pitäisi olla väärä. Mutta ne on aika semmoset slimmit nää hihat. Toki onneksi tää on alpakkaa, että sen saa kyllä sit varmasti, sit kun kastelee, niin se siitä vähän ehkä niinku ottaa itteensä löysyyttä, mutta ei paljon. Ei ainakaan mun mielestä se mun vinterily ei ihan hirveästi kyllä niinku siitä löytynyt, mutta vähän sen kuitenkin. Niin tosiaan olisi tommonen villatakki tulossa tytöille. Rauhoitu lapsi. Ja mä toivon, ettei ne ole paljon kutiavampia kuin mitä mä, koska tää on kuitenkin, kun tää on tämmöstä pörheetä, niin kyllähän tää varmaan voi kutittaakin joitain. Toisaalta kyllä ne pitää ainakin Viron villasta kaulaliinaa ihan onnellisesti kaulassaan, että ehkä ne ei kauhean herkkiksiä oo sitten, mutta semmonen on tulos ja tällä osallistun omaan knittelongin, eli se lapsellekkal on alkanut tämän kuun alusta, mitä mä hostaan. Siihen tulee palkintoja. Kyllä mä nyt ainakin pari palkintoa itse siihen pistän. Riittää. Pari palkintoa ainakin siihen itse pistän, mutta ne on vielä arvoitus, että mitä ne on. Ja voi olla sitten, että se Frostbitesin, mikä sitä nyt on, Finfrost, Minna Sorvalan se tai vastaavaksi lahjoittama Quiet Day Shawlin ohje varmaan saattaa mennä myös sitten yhtenä kalpalkintona, jos ei sitä tuu sitten jonkun sortin tilaaja tai keskusteluun osallistumispalkintona muutoin ryhmässä jaettua tai jotain. Mutta palkintoja otetaan toki vastaan, jos joku tahtoo lähettää, mutta kyllä mä itsekin sitten keksin varmasti vähintään sitten sen pari palkintoa, ja sillä ei ole sit erikseen tosiaan ei ole valmistuneille ketjua ja höpöttelylle, että kaikki menee siihen samaan ketjuun sitten, mutta voi täkätä niitä töitä sitten sinne projektisivulle, niin sitä kautta saattaa olla mahdollisuuksia sitten omanlaiseensa palkintoon. Sitten ja olet varovainen siellä sen juoman kanssa. Mutta semmonen on tosiaan käynnissä, ja siihen lapsellekaliin voi osallistua niin kuin kaikilla keskeneräisilläkin ja ihan tommosilla isoillakin neuloilla, kunhan nyt on niin kuin menossa lapselle. Nyt ajattelen alaikäistä ihmistä, että ihan aika laajalla skaalalla pystyy tekemään. Ja tosiaan ainakin toi
Mari Mamilda kysyi sitä, että kun hän neuloo sinne hyvän tekeväisyyteen, niin kelpaako ne, kun ei ole niin kuin kohde vielä, tai siis niin kuin vastaanottaja tiedossa, mutta että kuitenkin lapsille ja nuorille, niin joo, kelpaa kyllä. Kyllä semmoisetkin työt, että vaikka et sä nyt pysty osoittamaan, että on tulos nyt meidän Erkki Petterille 17V, niin kelpaa kyllä. Kyllä, kunhan on niin kuin lapselle ajatuksena neulottu. Sitten no näytetään niitä sukkia, mitkä te nyt olette nähnyt sen 1 000 000 kertaa, jotka on aina vaan kesken. Mä ajattelin, että nyt kun pääsi pohjatta leventään, niin nehän tulee siitä sit sutjakkaan, mutta vaikka tuntuu, että on paljon neulonut, niin eihän ne ole sit kuitenkaan edistynyt. Eli tommonen 10 senttiä on ehkä tullut lisää. Täällä on jonkun verran nyt pohjatta levennetty. Mites mä? Sillä että toi palmikko on vähän levinnyt nyt sitten. Siihen on ne levennykset pääasiassa ottanut sitten, niin täällä se on tuommoista ihan kapeeta ja vähän epäselvääkin. Ja sitten se rupeaa tosta selkiytyä, kun siihen on tullut enemmän silmukkaa. Ja nämä on tosiaan hippusia podcastin Johannan värjäämää lankaa. Osasin sanoa Johanna, eikä Johappa. Eli joo. Ja hänellä on oman etsykauppa aukeamassa, missä on hänen värjäämää lankaa, niin olisiko perjantaina tavoite hänellä saada se puoti auki, eli Petrichor Yarns pitäisi aueta sitten toivon mukaan perjantaina, ja muun muassa sitten tämmöisiä liukuvärjättyjä sukkalankoja käsittääkseni siellä sitten olisi tarjolla. Mulla on vielä lankaa ihan hyvin jäljellä, että kyllä näihin vielä pituutta saa, kun vaan nyt sit saisi taas Inspiksen neulon näitä. Mä en nyt, ehkä se, että kun on tehnyt vähän tuommoista paksumpaa lankaa taas, niin kun oli se peitto siinä, ja sitten tietty toi on DK-vahvusta. DK-vahvusta on toi Lakewood Cardiganin alpakkalanka, ja sit mä tein Worstedista itselleni paitaa, niin toi tihusen sukan neulominen ehkä on tuntunut vähän semmoiselta epäetenevältä. Mut kyllä mä niihin taas tartun sit jossain vaiheessa ja aion ne valmiiksi saada. Sitten tosiaan mä oon aloittanut itselleni uuden paidan, joka on järkevää tai ei, koska toi Still-laitti olisi ihan hauska saada joskus valmiiksi, mutta kun se ei kanssa etene. Ja jännästi se ei myöskään etene, kun sitä ei neulo. Mutta tää etenee. Vaikka mä oon nyt käytännössä vaan tässä sairastaessa tätä neulonut. No ensimmäinen päivä vissiin oli vielä semmonen päivä, että silloin ei ollut näitä lääkeongelmia, mutta tää on sitten tää Trin Anneli Knitsin Midwinter. Missä on tommonen, miksiköhän tommosta koulusta sanotaan. Mut se on kaksinkertainen. Ja sit siellä on sitten tulee tohon myös tasku. Ja se olisi mulla niin kun
taas etupuoli tämmöisessä vaiheessa. Se näyttää todella huvittavalta, kun siinä on niin kuin tää kaulus. Ja tästä näkee vähän, että tää aloitettiin siis Provisional Cast Onilla. Ja neulottiin ensin ylöspäin. Niin tästä kyllä huomaa jonkun verran, että näillä kohdin korkeuksin on ollut se provisionali. Eli tää on niinku väliaikainen aloitus. Ja sitten ensin neulottiin siitä ylös. Kavennettiin, tehtiin nämä raidat. Ja sitten tehtiin tää kaulus, joka sitten pääteltiin tänne niin kuin virkaten sitten tänne paidan nurjalle puolelle. Eli siitä tuli niin kuin kaksinkertainen ja paksu, ja se on aika jämäkkä. Kyllä mä uskon, että sit kun tän kastelee ja vaikka vähän sitä venyttelee, niin kyllä se varmaan siitä sit vähän notkistuukin, mutta kun noissa kuvissa ihmisillä se on kauhean semmonen notkea, mutta tää oli aika semmonen, kun mä eilen kokeilin tätä päällä, niin aika pystyssä pysyväinen. Mutta eiköhän se siitä ihan kivasti asetu. Ja no ehkä mä tykkään kyllä näistä väreistä, mutta mahdollisesti jos mä nyt miettisin tätä asiaa uudelleen, niin mä varmaan vaihtaisin niin, että tää kontrastiväri 2, eli tää luumu, olisi pääväri 2, koska tästä näkee ehkä, jos näkee, että mun mielestä nämä käy kivasti toisiinsa ja nämä toisiinsa jotenkin kivammin ehkä kuin tällainen. Vaikka siis periaatteessa on silleen väli, koska ne värit menee täällä eri lailla, mutta nyt sitten tuli ehkä sillain hassu, että kun tää on tavallaan tämmönen vaaleanpuoleinen tää niin kuin pääväri ja sitten tää kakkospääväri. Ja sitten kun tänne tuli sit kontrastivärejä vaan sit tänne kauluksen sisään ja sama tulee sit sinne taskun tää sisäpuoli. Tulee olemaan sit mun mielestä tätä samaa raitaa, niin sit tulee jotenkin tosi tumma tästä sisäpuolesta, mutta ehkä ei se ole kauhean vakavaa sitten. Mutta se on tosiaan nyt sit onnistuin siinä Provisional Cast Onissakin ja vähän on tosiaan niinku löyhempi käsiala tässä, kun on lähtenyt alkuun tätä neuloa kuin sitten mitä nyt on tässä myöhemmin, mutta jos se ehkä sitten tasoittuu kans vähän sen toivon mukaan sitten tossa kastelun myötä. Tai sit se ei tasoitu, mutta ei se nyt ehkä päällä sit sillai toivon mukaan kauheasti näy. Et nyt on tämmönen joku 7-8 senttiä ehkä sitten niinku siitä aloituksesta neulottu alaspäin. Ja tää oli ensimmäinen kerta, kun mä käytän mitään tämmöistä väliaikaista. Tossa näkee kyllä sen rajan. Mitään tämmöistä väliaikaista aloitusta, niin mä saan sitten tällä osallistuttua siihen Tuin Kutomon kaliin. Ja sitten alunperinhan mä panttasin tämän aloittamista siihen, että mä osallistun tällä paidalla sitten siihen kerän kaliin.
että kun oletuksena kuitenkin oli, että tässä sitten alkuvuoden puolella siinä tulee sitten se paitaosio ja niinhän se sitten tuli ja nyt sitten se alkoi silloin viime viikon maanantaina. Maanantaina sitten. Joskin siinä nyt ilmeisesti saa osallistua myös keskeneräisillä töillä, mutta tehdään tämä. Ja tää on ollut tosiaan niinku sillai aika nopeeta neulottavaa, koska tää on Worsted vahvusta lankaa. Tää on sitä Rovanin Hemp Tweedia. Ja vähän mä sitä jännään, että miten ton mallinen, tai siis tän mallinen, tää sopii mulle. Mutta se selviää sit kun se on valmis. Et kun tää ei oo siis Raglanilla vaan tässä on sit vaan niinku mikä tää sit on? Onks tää Kaaroke? Mut onks se tän nimi yleensäkin tän alueen vai? No, on mitä on. Mä vähän jännään sitä tosiaan, että miten se sopii mulle tällaisena rauhasen ja mutta ehkä se sopii. Että kyllä siitä varmasti ihan hyvä paita tulee. Ja johonkin käyttöön nyt ainakin aina. Kyllä mulla aina käyttöä löytyy villapaidoille, sit vaikka ne ei välttämättä sitten olisi ehkä kaikki mairittelevimpia päällä, niin sitten niitä voi pistää sitten tonne metsään ja muualle päällä, että kyllä niin kuin villavaatteet siellä on kuitenkin tosi hyviä ja mukavia. Joo. Kattokaa nyt, kello on vasta on vasta ton verran mennyt aikaa ja on niinku nää neulotut ja keskeneräiset saatu käsiteltyä. Mitähän me siitä ajateltais? Kuka koputti? Ei kukaan. Neula ja 80 kysyy siellä Ravelryssä mun ryhmässäni on semmonen joku ketju, mikä on nimetty jotenkin kysymyksiin ja palautteeseen ja vastaavaan aiheisesti, niin oli esittänyt siellä sellaisen kysymyksen kuin, että onks jotain sellaista, mitä mä niin kun välttelen neuloissa. Ja mulla tuli hirveästi asioita ensin mieleen, että mitä mä välttelen. Mut sitten toisaalta, kun mä ajattelin, että no tommosia raita-asioita, missä joutuu sit pätkimään lankaa paljon ja tulee paljon langanpäitä. No, mä oon just tehnyt ton huivin. Ja oikeastaan sen houhin downtown liningin. Ja sitten tää midwinterikin menee tietysti siihen kastiin.
Et no joo, en ehkä enää siis täten välttele ihan hirveästi semmosiakaan, että tulee kauheasti langanpäitä. Toki mitä vähemmän langanpäitä pääteltäväksi tulee, niin sitä parempi. Sitten Sitten mä ajattelin, että no silmukointi. Mutta mähän tykkään nykyään silmukoida. Sehän on itse asiassa hauskaa ja mä oon tehnyt monet semmoisetkin asiat jo silmukoiden, mitä on niinku ohjeessa käsketty tekemään vaikka 3 puikon päättelyllä. Koska olen ollut laiska enkä ole jaksanut opetella, että miten semmonen 3 puikon päättely tehdään. Niin olen ajatellut sitten, että selviän samasta silmukoimalla. Se meni siinä. No kirjoneule. Joo. Se on kyllä sellainen, mikä minua aika paljon jännittää ja mitä mä kyllä koitan vältellä. Että mitä sä sen ja teet? Häh? Joo. Kirjaneulesta taisin puhua. Eli se on tosiaan semmonen, mitä mä nyt ehkä välttelen. Ainakin jossain määrin, että joku pieni asia kirjoneuletta vielä menee. Mutta sitten, että kun olisi kuitenkin semmosia isompia kirjoneulejuttuja tai vaikka sukkia tai lapasia, mitkä ei ole varsinaisesti isoja töitä, mutta sitten, että jos on koko asia on kirjoneuletta, niin en ole kyllä tosiaan uskaltanut semmosiin oikein ryhtyä, koska kirjoneule. Mä niin pelkään, että siitä tulee kirraava ja ruma tai sit siitä tulee tosi löysä tai sit siitä tulee ihan kaikkea mahdollista. Niin se on semmonen yksi ainakin, mitä mä niinku välttelen. Ja sit semmonen, mikä niinku, kyllä sit oikein tos kun niinku miettii asiaa, niin toi saumojen ompelu. Eli siis sellaiset vaatekappaleet, jotka tehdään osissa. Mä oon kerran yrittänyt tehdä sellaista paitaa. Ja se jäi yritykseksi. Ne saumat oli ihan järkyttävän kammottavat. En mä niinku vaan, mä tein ne monta kertaa ja ne oli aina vaan yhtä huonot, että en mä käsitä, miten sen voi saada sillain nätisti. Et se on kyllä sellainen, mikä suurella todennäköisyydellä jää tekemättä. Mut en sit ehkä niin kun
en keksinyt muuta sellaista varsinaisesti, mikä niin kuin olisi semmonen ihan totaali ei. Et aika lailla muita olen valmis kokeilemaan, ja nyt kun selätin ton väliaikaisen aloituksen mörön, niin nyt ei ehkä sekään niin pahasti, tai siis sitten tiedän, että se ei ole paha nakki. Ja kuitenkin tossa joutui tekemään sen 220 tai jotain semmoista silmukkaa siihen alkuun. Et siinä oli kuitenkin niin kuin oma hommansa jo siinäkin, mutta mä onnistuin. Mä tein kyllä ensin semmoisen koekappaleen, ihan siis jonkun 4 silmukan koekappaleen, ja katoin, että onko semmonen mahdollista, niin että eihän se nyt voi toimia tommonen provisional cast on, että miten se muka siitä sitten purkautuu se ketju, mut niin se vaan teki. Kyllä ne on ihmiset viisaita, kun ne keksii tommosia asioita. Se toimi, ja nyt mä osaan sen sitten. Ja sitten periaatteessa tähän liittyen sit siellä samassa kyselypalauteketjussa, niin Ninima kysyi sitten vähän niin kuin vastakysymyksen sille neuloja 80 esittämälle kysymykselle, että onko siitä mahdollisesti jotain sellaista asiaa neuleissa, niin kuin, mikä on ylitse muiden, että mitä oikein odottaa, että pääsee siihen hommaan käsiksi. Niin mä en kyllä oikeastaan keksinyt, että oisko mitään sellaista erityistä kaikkeen neulomiseen tai kaikkiin neuletöihin sopivaa tai niin kuin sellaista niin kuin, että mistä se tulee se niin kuin, että jes, nyt mä pääsen tähän osuuteen. Et se on kyllä ehkä enemmän semmonen ihan neule kautta työkohtainen asia helposti, että toisessa työssä se voi olla se, kun alkaa vaikka pitsiosio. Jossain se voi olla palmikoiden alkaminen tai niiden loppuminen. Se voi olla tietty se niinku ihan koko päättelyruljanssi, että yksinkertaisesti se, että se neule tulee valmiiksi. Mut mä en ehkä osaa sitä ajatella sit kuitenkaan sellaisena mikä ehkä siinä neulomisessa itsessään odotuttaa tai niin kun on semmonen jes, tätä asia. Ihan siis uuden aloittaminen on ehkä tietyllä tavalla sellainen, varsinkin sellaisten, niin kun, että jos on yrittänyt vähän tehdä vanhoja pois alta ennen kuin aloittaa uutta. Ja jos se on semmonen, mitä sä oot odottanut, että
että tämän mä haluan aloittaa. Ja sit kun pääsee vyyhtejä kerimään kakuksi ja sitten siitä sitten kahtelemaan puikkoja ja luomaan niitä silmukoita. Olkoonkin, että se pari ekaa kerrosta on yleensä vähän semmoista näpertämistä. Muuttupa valo. Niin niin kyllä se uuden aloittaminen on ehkä semmoinen, mitä usein ainakin odottaa tosi paljon. Ja se on semmoinen kiva homma kuitenkin. Mutta sen lisäksi niin kyllä se melkein on niin kuin ihan neulekohtainen sitten, että mikä vaihe missäkin neuleessa on sit se semmoinen mieluisin, niin se voi vaihdella tosi paljon. Että ja varmaan aika paljon ihan kaiken mielialan ja muunkin mukaan tietty sitten, että koska on sitten semmoinen, että odottaa, että jes, pääsee neulomaan niinku aivotonta sileätä neulatta pyörönä tietenkin mieluiten silloin. Joskus jopa tykkää neuloa niitä nurjia silmukoita, jolloin joku tason neulottava sileä tai pitsihomma on jees. Ja sitten taas joskus on se, että jes, että nyt pääsee sitten tosiaan sen palmikon kiertojen tai pitsijuttujen äärelle, että se on kyllä paljon siitä kiinni tosiaan, että missä mennään milloinkin, mitä tehdään. Ja. Sitten olisiko shoppailu kautta postiasiat? Itse asiassa tarviiks mun hakea toi yksi laatikko tähän? Kun mä sain tällaisen. Ja tää on tuolta aiemminkin mainitulta Hippukirja podcastin Jahapalta. Täällä oli suklaata ja sitten täällä oli muksuille oli vähän sen juttuja ja joo, anna, ne voi sen jo olla siellä. Joo. Sitten oli peili. Joo, anna olla sen siellä. Ja sitten mä sain semmosen johon supersypön pollemukin. Ja mitäköhän kaikkea täällä olikaan, mutta Johappa oli mennyt ihan villiksi ja sitten täällä oli lankaa. Hän oli lankakauppa tai sen Yarn and Baskets Ilo Finland kauppasysteemin tämän salolaisen arvonnassa muistaakseni voittanut sen -2G-koodin. Ja sitten hän oli vähän villiintynyt, kun kysyi multa sitten, että onko siellä Ilossa jotain semmoista niin kuin lankaa, mikä erityisesti puhuttelisi mua. Ja sitten mä sanoin, että
tää DK-vahvuinen Onionin Organic Wool and Netless. Eli tässä on 70% villaa ja 30 nokkoskuitua. Että tää mua vähän hotsittais. Sitten se kysyi vielä, että onko jotain väritoiveita. Ei, en mä osannut niistä väreistä valita. Niin sit sieltä tuli, se oli hullu tilannut mulle tän tumman harmaan. Sitten tämmösen limenvihreän. Sitten 2 tämmöstä vaaleanpunaista, vähän puuterin sävystä. 2 tämmöstä turkoosia. Ja vielä. Ja näitä oli siis 400 grammaa yhteensä. Ihan siis hän on hullu. Johappa on semmonen mun ihkulanka mussunpussu. Ja siis tää on ihan hullua. Ja nää on ihania. Ja nyt vaan sitten pitäis keksiä, että mihin näitä raskeis käyttää. Ja sitten tietty se, että tekeekö näistä vai sitten, että tilaisiko sitten lisää jotain värejä vai mitä hän sitten keksis. Mutta tää oli siis ihan hullun ihana paketti. Paketti kyllä. Sitten omiin tai itse asiassa, joo. Sitten silloin viime viikolla, kun me käytiin sit Senjan kanssa Helsingissä ekassa kontrollissa sen leukamurtuman takia, niin katsotaan, mä näitä karvoja täältä keräilen. Niin mä vein sitten tolle Ravelrossa on semmonen henkilö kuin Murmelita. Niin vein meidän muksujen vanhoja vaatteita kassillisen hänelle ja sitten sovittiin, että hän sitten pistää mulle vaikka jotain lankaa vaihtokaupassa, että kun en mä niistä mitään rahaa halunnut sitten, niin sitten Murmelitalta sain tällaiset. Tässä on tämmöstä Tausenschönin Fingerin vahvusta sukkalankaa. 75 villaa, 25 polyamidia, 420 metriä 100 grammalla ja värin nimi on Brombeer. Aika kiva violetti. Sitten oli Kraft Hand Dyedin Lagoon väriä. Niin oli PFL-sokkia, 75 Superwash PFL ja 25 nylon, 400 metriä 100 grammassa. Ja sitten oli 100% PFL DK-vahvuisena 225 metriä 100 grammassa. Eli tämmöiset ihanuudet mä olen vielä saanut. Ja tosiaan kyllä varmasti näistä keksin jotakin sitten, kun hän sanoi, että ne on hänellä nyt marinoitunut sen aikaa, että jos sitten antaisi eteenpäin, että
joku muu keksii niistä sitten. Minä siis. Laitetaan ne tonne vielä. Sitten on ehkä tässä on mun shoppailut. Ja tässä näkee taas tän, että kun enhän minä nyt soppaa mitään, että yritän olla shoppailematta. Mutta ei se nyt sit ihan niin helppoa ollut. Ja nyt sit mulla on tarkoituksena, että kunhan nytten tosta jo happan siitä etsykaupan aloituksesta selvitään, niin sen jälkeen ei sit sopata. Paitsi tarpeeseen. Mulla on vähän epäilys siitä, että mä saatan joutua hemptiviidiä esimerkiksi tuon Midwinterin tilaan lisää. Toki mulla yleensä on se fiilis, että mun langat loppuu kesken. Mutta saa nähdä, miten menee. Loppuuko ne kesken vai riittääkö ne. Mutta ensinnäkin nää mun oli sit ihan pakko. Mä olen vältellyt Vansaponno Korgin etsykaupassa käymistä, koska mä tiedän, että hänellä on aivan sairaan ihania lankoja ja värejä. Ja koska Jenkeistä tilaaminen on ihan superkallista. Mut sit mä sorruin. Tilasin tämmöstä oikein hempeen vaaleanpunaista lankaa. Ja tää on hänen Mariekutie pohjalla, eli 75% Superwash Corriedale ja 25 nailonia. 400 metriä 100 grammassa. Ja värin nimi on Crawl Space of My Heart. Ja siis on ehkä vähän huono perustella, mutta mä halusin kokeilla Corriedalea. Ja toinen semmonen, että sit toi polvartti kans kiinnostaa. Nyt onhan se ihan mielenkiintoista vähän tietää, että mitä ne eri niin kuin, voiko sanoa eri villat on. Tää on nyt mulla on Corriedalea ja mä vähän mietin, että tekisiks mä näistä itselleni jonkun äklöromanttisen ja söpön paidan. Ehkä jonkun raitapaidan jonkun muun värin kanssa. Onks toi vähän tumma? On. On. Joo. Ne oli semmoset. Sitten mä tilasin sieltä vielä tätä Tesla-pohjaa, joka on 7 Superwash PFL, 20 silkkiä, 10 kasmiria. Ja värin nimi on Mermaids Don't Run Track. Tää on kans 400 metriä 100 grammassa. Taisinkohan nää on vähän kärsineitäkin, joko mä oon näitä pyöritellyt. Mut siis tää on niinku tämmönen mintuvihreä pohja. Ja sit siinä on kaikkea söpöä tommoista vähän koralliin. No, se ei nyt näytä näytely siltä, mutta toi on vähän tommoista koralliin vivahtavaa. Ja sit on niinku tommoista ruskeeta. Nyt ehkä se on vähän niinku, kun se on mermaids, niin vähän niinku merivettä ja sit siellä on sitä koralliriuttaa ja kiviä. Mutta tää oli niin kuin
Tätäkin on 2. Mut mitähän mä teen 2 tämmöisellä sitten? Saa vinkata, että mihin mä käytän 2 tällaista. Koska aina vähän tämmöisten kanssa on se ongelma, että kun nämä on tämmösiä vähän läikikkäitä, että mitä niistä sitten tekee. Ja kun ihminen on tyhmä tai aina ostaa, niin tai en mä tiedä, voiko mä sanoa olevani tyhmä. Nämä on aivan superkauniit. Ja kai niitä voi katsella vaan vyhdilläkin, mutta toki aika luultavaa ehkä on, että nämä päätyy joksikuks huiviksi. Ihan jo koostumuksensa takia. Et raaskiks mä tehdä tämmöisestä mitään niinku paita-asiaa, kun tää on niin luksuspohja. Ja mulla on muutama semmonen vähän niinku kesäpaita on katsottuna, mitä vois niinku neuloa. Mutta ne on melkein kaikki pitsikuvioisia, niin ei tämmönen sit ehkä niihin on niin kauhean kiva. Sitten itse asiassa kyllä mä pongasin, että Villapaitapelin Elina Netsukauppa oli auennut ja kävinkin siellä useamman kerran kahtomassa. Mä ajattelin, että annetaan muiden ostaa. Sitten oliko se samana iltana, kun se aukesi vai seuraavana päivänä sitten? Se oli varmaan seuraavana päivänä. Niin. Pongasinko mä Instasta vai mistä sitten, että Elina oli laittanut, että yksi lankakeräraukka siellä odottelee vielä omistajansa. Niin sit mä kävin sen adoptoimassa, koska se oli yksi niistä, mitä mä olin kyllä kattellut siinä. Siinä sitten muutoinkin. Ja tää on taas näitä meikäläisen omia vyyhdityksiä, niin se on oikein kaunis, mutta tää oli tää Villalankapelin 100% merino, 400 metriä 100 grammassa. Ja oiskohan tän nimi Cinnamon Hearts. Se näyttää nyt ehkä vähän ruskeammalta siinä kuvassa. Tää on niinku aika tommoista nyt multa hävii sanat mielestä. Purppurainen eikä tommonen. Nyt se olisi mun mielestä näytellä vähän hassusti niinku ruskeeseen vivahtava, mutta ei se kyllä oo. Muuten se ehkä näyttää. On kirkkaampi kyllä luonnossa ehkä kuin mitä siinä näytellä. Toi voi olla aika hyvä. Mutta tämmönen yksilö. Sitten tuli sieltä Villalankapeliltä. Sitten kun mä kävin Lohjalla siellä Tuulentuvassa ostaa nämä korvikset, niin ostin sieltä myös sitten paikallista lampaanvillaa. Lankaa siis. Tää on tämmönen kuin Bää-tuote. Leena Montheen. Ja tää on tämmöstä DK-vahvusta 100% villaa. Ja tässä lukee, että tää on liukuvärjätty. Mä en oo avannut vyyhtiä vielä ja kattonut, miltä se näyttää siinä. Mutta tosiaan liukuvärjätty ja noin 100 grammaa, 270 metriä noin. Ja tää yrittää olla niinku violetti. Miten se näyttää nyt niin kauhean ruskealta noissa kuvissa? Se on siinä näytöllä.
Odota hetki. Mutta sitten täällä on tämmösiä varsin intensiivistäkin väriä mukana. Mutta tämmösen liukuvärjätyn, tää on varmaan harmaalle pohjalle. Liukuvärjätty tämmönen lila. Sitten tää on ihan luonnonharmaa. Noin, no samat speksit, 100 grammaa, noin 270 metriä. Samaa tavaraa, mutta luonnonharmaa. Ja sitten tää on kans niinku liukuvärjätty tämmönen vihreä sävyinen. Tää on varmasti kans harmaalle pohjalle värjätty. Täällä on tämmöstä vähän kirkkaampaa sävyä kanssa ja se näyttää nyt tosi tylsää väriä tossa näytöllä kyllä tästäkin. Et on niin kuin vihreämpi kyllä oikeesti. Et kun ne on vierekkäin, niin kyllä se on niinku vihreä. Mä vähän mietin, että saisinko mä näistä 3 jonkun huivin. Mutta en ole vielä sen tarkemmin etsinyt, että minkähän huivin sitten mahdollisesti, mutta suurella todennäköisyydellä nämä päätyy kolmisin johonkin huiviin. Koska mä tykkään paksusta ja jämäkästä huivista aika paljon, varsinkin no heti kun on vähän viileämmät kelit. Kyllä mä oon nyt melkein eniten käyttänyt siis mun Viron-villasta huivia. Siis, ja sä odotat nyt sen aikaa, että mä saan tän joukon. Mulla on se Viron-villainen Eiku. Niin vaikka se on toki fingeringiä myös, niin kuin suurin osa mun huiveista, mutta se on niin paljon jämäkämpää se lanka ja se neulos kuin mitä esimerkiksi jos merinosta tekee tai merinosilkistä tai tommosista, niin mä oon kyllä siitä tykännyt tosi paljon. Samoin kuin sitten se mun Fan sooli. Et sit taas kun se on DK-vahvunen, niin se on sit niin kun sen verran paksumpi, että se tuo siihen semmoista tiettyä erilaista jämäkkyyttä. Niin mä tykkään siitä sit myös ihan tosi paljon. Että sillä mietin, että tämmönen 300 grammaa Suomenlammasta tai no, suomalaista villaa ainakin. Mä sitä tiedä, onko tämä Suomen lampaan villaa vai minkä lampaan villaa, mutta 300 grammaa tämmöistä noin DK-vahvusta lampaan villaa, niin siitä voisi tulla semmoinen aika hyvä talvihuivi. Ja sitten kun miettii, että jos mä sitten saisin nää tehtyä huiviksi, niin siitä tuli semmoinen isompi kiva ohut kevyt kääriytymishuivi. Joo, nyt semmosia. Oiskohan meillä sit suurin piirtein asiat siinä? Haluatteko te kuulla neulekatsomoasiaa? Mitähän mulla on siitä sanottavaa? No Sons of Anarchia ollaan tosiaan nyt katsottu miehen kanssa. Saatiin jatkettua siinä katsomista, vaikka miehellä siinä yhdessä vaiheessa tulikin vähän semmonen tylsy. Sitten mä oon katsonut podcasteja toki
olen pyrkinyt pysymään siinä tahdissa, mitä niitä sinne mun tilauksiin on tullut, ja sitten ihan kaikkea, mitä katson, niin en ole välttämättä edes tilannut, ja sitten tulee sitten klikkailtua sieltä, varsinkin Facebookista, sieltä suomalaisten neulepodcastien ryhmästä sit aina pyörimään niitä itselle uudempia tai semmosia, mitä ei sitten ole jostain syystä ilmeisesti tullut tilattua. Mutta sitten niiden lisäksi mä oon kattonut sitten Netflixistä Sleepy Hollowta. Ja nyt mä oon kattonut Shadowhuntersia, että mulla on yksi jakso sit vielä katsomatta tätä kakkoskautta. Ja sit se on taas sit siinä. Mut tässä on toki tullut sit varsinkin nyt taas tässä tämän viikon aikana niin aika vähän katsottua, kun ei ole hirveästi pystynyt, kun istualleen oleminenkin on ollut ikävää. Toki mä ymmärsin sit vasta tässä toissa päivänä, että mähän voin ottaa kyllä tietokoneen tohon sillä, että mä makaan sohvalla, mut mä en sit taas, no, mä en saa sitä kivasti sillä, että se olisi sylissä, että mä katsoisin sillä ihan selällä ollen maaten koneelta. Telkkaria pystyisi katsoa kyllä tuossa toisella sohvalla sillain, että jos sieltä sattuisi tulee jotain, mutta tietokonetta mä en oikein saa sillain. Ja sitten taas kyljelleen on mun mielestä kauhean ikävä katsoa, kun silmälasit menee niin helposti venkulaan, ja kun mulla on sitten taas niin kun toi taittovirheongelma, niin sit tekstit rupeaa niin hemmetin helposti sit pomppimaan ja olemaan epäselviä, niin se on vähän semmonen puolikävä asento sit katsoa, mutta silleen aika vähän on nyt tullut katsottua mitään tässä viime aikoina. No, se oli varmaan siinä nopeasti käytynä. Ja tää on siis just tämmönen kätevä, että tulee tämmönen 1,5 tunnin jakso nytten, kun ajattelin, että kuinkahan kauhean pitkä tulee, että on tässä väliä, mutta ehkä ihan, no niin, ei tää nyt tietty hirveästi lyhyempikään ole kuin mitä on nyt ollut, mutta tää on ihan jees. Mulla on tossa tähän loppuun se pätkä siitä näistä asetteluista tässä mun, minkä näköinen tää nurkka on silloin, kun mä kuvaan tässä. Ja sit mulla oli varmaan jotain koirien riakkumisjuttuja, jos mä pistän ne vielä perään. En tiedä vielä. Katsotaan mitä ne on. Niin sellaista. Mä sanon tässä kohtaa heipat. Nähdään taas ensi kerralla. Kiva, jos jaksoit katsoa tänne asti, ja jos tuut vielä uudelleen, käy kommentoimassa siellä joko, no ihan missä vaan, Facebookissa, sinne suomalaisten neulepodcastien ryhmässä siihen mun videon alle, tai sitten tähän YouTubeen tähän alle, tai Ravelryssä siellä suomalaisten podcastien ryhmässä mun ketjuun, tai mun ryhmässä Neulokerppa podcast, niin sinne tätä jaksoa koskevaan ketjuun. Ja mulla on siellä vielä jonkun verran lankoja myynnissä. Sinne löytyy linkki sieltä mun ryhmästä myyntisysteemiketjusta. Niin tsekatkaa, jos sattuisi löytyy jotain, ja aina voidaan keskustella hinnasta. Heippa!
Meikäläinen on kuvauspaikkansa järjestänyt näinkin hienosti, että mulla on tossa 2 rahia päällekkäin. Niiden päällä on yleensä joku muki tai joku, jota vasten puhelin on. Ja tohon on kasattuna lankoja. Ja sitten tuolla on sitten virvehkan alla näkyy sitten noita töitä. Ja tossa roikkuu yksi valmistunut. Että ihan näin teknisillä systeemeillä mennään. Ja tosiaan ihan puhelimella vaan kuvaan. Ja. Niin, sellaista tänne päin. Mä oon näin kaukana. Näettekö te yhtään siinä? Kaikki vauvaheppaset. Ei vai? Ei, kun minä olen tässä. Tuleeko se yksi sieltä? Kaikki kuvaan. Ihmeinenkin vauvaheppa. Niin. Katso tänne päin, katso. Joo, taitava vauvaheppa. On taitava. Älä viitsi, Sakke. Lili ei tykkää, kun koirat riehuu.